selkkauksia. Ja mä en ole mikään astrologi. Niin mä sit päädyin vähän niin kuin keksimään teille horoskoopit tälle kuukaudelle. Niin kommentoikaa, onks tässä teidän mielestä mitään järkeä, vaan mä oon keksinyt nää mun päästä. Eli toki tiedän, että millaiset luonteen piirteet liittyy tyypillisesti minkin horoskooppiin ja tälleen. Ja sit vähän just kattonut, että mitä horoskooppeja mun jutut lähipiirissä on joka välit ja näin. Ja mä nyt keittelin tällaisen, ja tässä tää video tulee, ja kommentoikaa, mitä mieltä ootte. Ja no jos se kommentti on sellainen, että horoskoopit on turhia typerä, niin en mä tiedä, eikä sit voi jättää kommentoimatta. Vesimies. 20. tammikuuta viiva 19. helmikuuta. Vesimies. Vesimiehen kesäkuun horoskooppi kuulostaa seuraavalta. Rakastat vapautta ja etsit mielelläsi uusia tuulia ja projekteja. Pysähdy kuitenkin aloillesi tässä kuussa. Jos mietit kahden ratkaisun välillä, kokeile tällä kertaa seurata järjen ääntä, jos yleensä teet ratkaisut tunnepohjaisesti. Pidät muutoksista ja niitä on luvassa kesäkuussa loppukuusta aika paljonkin. Sen vuoksi loppukuu tuntuu hieman stressaavalta. Kesän melskeissä juhlissa paljon erilaisia houkuttelevia tilaisuuksia, jossa päättäväisyytesi punnitaan. Tarkkaile rahan käyttöäsi kesäkuun useissa juhlissa. Onnenpäivä vesimiehelle on 28.6. Seuraava horoskooppi on kalat. Mä vedän nää ihan järjestyksessä. 20. helmikuuta viiva 20. maaliskuuta. Kesäkuu on sulle ristiriitainen, mutta yritä silti nauttia siitä parhaasi mukaan. Jos vanhat muistot tai virheet antavat kuulua itsestään, niin anna niiden tulla, mutta anna itsellesi samalla myös vihdoin anteeksi. Tunteesi menevät vuoristorataa ja yrität ehkä vähän pakoilla tosiasioita. Vaihtamalla asennetta asiat myös näyttävät erilaisilta. Harjoittele intuitiotasi ja ole itsellesi rehellinen. Hyödynnä tätä vahvuuttasi. Siitä on hyötyä tässä kuussa myös yllättävissäkin tilanteissa. Kalan onnenpäivä kesäkuussa on 13. kesäkuuta. Oinas. 21. maaliskuuta ja 19. huhtikuuta. Oinaalla oireilee terveys tässä kuussa, mutta kesäkuu on pääasiallisesti sinulle kuitenkin myötämielistä aikaa. Älä vaadi itseltäsi liikaa. Unohda uppiniskaisuus. Unohda uppiniskaisuus, uppiniskaisuus, uppiniskaisuus. Energisyytesi tarttuu muihin. Olet haluttua seuraa kesäkuun juhlissa. Mielessäsi kuitenkin kuohuu. Haasta itseäsi jättäytymällä taka-alalle sosiaalisissa tilanteissa ja anna hiljaisimmille tyypeille enemmän tilaa. Rakkauselämä ei tuo tässä kuussa sulle mitään uutta, mutta odotus vielä palkitaan. Oinaan onnenpäivä on 11. kesäkuuta. Seuraavana vuorossa on härkä. Härkä. Härkä on horoskooppimerkit, jotka ovat syntyneet 20. huhtikuuta ja 20. toukokuuta välisenä aikana. Kesäkuussa härän kova työ palkitaan ja nyt on aika palkita itsesi. Nauti kesästä ennen syksyn uusia haasteita. Voit olla tyytyväinen itseesi.
varo vähättelemästä itseäsi. Ihmissuhde rintamalla kukoistaa ja olet sitoutunut nykytilanteeseesi. Työelämässä kohtaat uuden haasteen, jonka kuitenkin ylität. Voi olla, että tämä asia jää joka tapauksessa vaivaamaan sinua. Mieti, mikä tuntuu oikealta ja seuraa sydäntäsi. Olet nautiskelija ja kesäkuun vapauttavaa ja palkitsevaa sinulle. Kaksonen. 21. toukokuuta viiva 20. kesäkuuta. Kaksonen, olet utelias ja innostunut helposti uusista ideoista. Olet älykäs, mutta et kovin pitkäjänteinen. Tunnet paineita ulkopuolelta. Mutta kesä on oivallista aikaa heittää odotukset romukoppaan ja toteuttaa itseä täysillä. Kaikki rakastavat sinua, mutta itse et ole vielä emotionaalisesti saatavilla. Älä yritäkään edetä nopeammin kuin olet valmis, mutta suhtaudu myös avoimesti mahdollisiin kesäromansseihin. Olet vaarassa ajautua draamaan, kun loppukuusta menneisyyden aamut nostavat päätään. Ja sisimmässäsi tiedät, mikä on oikea ratkaisu. Ja kaksosen onnenpäivä on ehdottomasti 8. kesäkuuta. 8. kesäkuuta, 8. kesäkuuta, 8. Rapu. 21. kesäkuuta. Viiva 20. siihen, sillä kesäkuun aikana kohtaat suuria kysymyksiä. Rapu, elät jännittäviä aikoja. Sulla on paljon suuria muutoksia edessä tai jo tapahtunut, ja kesäkuu on totuttelemisen aikaa sinulle. Muista ottaa aikaa itsellesi, tämä on tosi tärkeää. Etenet urallisesti, hienosti ja olet kunnianhimoinen. Mutta ihmissuhteet ovat vaarassa jäädä taka-alalle. Kaikki järjestyy kyllä, vaikka kesäkuu on sinulle kiireistä aikaa. Olet johtava luonteeltasi, mutta kaipaat erityisen paljon hellyyttä ja hoivaa. Varo lähettämästä ristiriitaisia signaaleja rakkauselämässä. Ravun onnenpäivä on 29. kesäkuuta. Seuraavana on leijona. Leijonat ovat syntyneet 23. heinäkuuta ja 22. elokuuta välisenä aikana. Leijonan teema tässä kuussa on kuuntele. Kuuntele itseäsi ja kuuntele myös muita oikein tarkalla korvalla. Ilmassa on epävarmuustekijöitä, jotka saattavat vaivata sinua. Olet urakeskeinen, mutta muista, että elämässä on muutakin kuin työ. Juhannukseen saattaa latautua liian kovat paineet, ja olisi parempi antaa vain mennä. Kesäkuu on hyvä aika tarkistaa läheistesi kuulumisia, etenkin jos olet perheellinen. Älä yritä ohjailla muiden toimintaa, etenkin tässä kuussa, koska muuten se kostautuu. Älä kangistu kaavoisi, vaan kokeile jotain uutta ja ennakkoluulottomasti. Osoita rakkaallesi huomiota ja läheisyyttä. Leijonan onnenpäivä kesäkuussa on 9. päivä. Neitsyt, 23. elokuuta viiva 22. syyskuuta. Onnittelut, olet laittanut omat tarpeesi etusijalle ja joutunut tekemään vaikeitakin päätöksiä. Muista jatkossakin sanoa ei, jos siltä tuntuu. Kesäkuussa suhteesi erääseen ystävään syvenee ja saavutatte uuden tason. Myös perheelle jää riittävästi aikaa tässä kuussa. Muista kuitenkin vaatia vastavuoroisuutta suhteissa, vaikka tykkäät auttaa muita erityisen paljon.
Kesäkuu tuo pikkusen haasteita rakkausrintamalla, mutta se on ohimenevää. Rentoudu ja yritä olla tavoittamattomissa vaikka muutaman päivän tässä kesäkuun aikana. Olet ansainnut laiskotella ja nauttia vapaasta. Loikoille menemään neitsyt. Onnenpäiväsi tässä kuussa on 12. kesäkuuta. Next up. Syyskuuta viiva 23. lokakuuta. Lokakuu. Vaaka, olet sosiaalinen eläin ja nautit juhlista ja ystäviäsi seurasta, joita riittääkin runsaasti tässä kuussa. Saatat olla hieman hukassa ja jopa laiskotella, joten kesällä pohdi mitä haluat. Joskus saatat olla liiankin diplomaattinen ja liian kiltti. Muista ilmaista, mitä sinä itse haluat niin ihmissuhteessa kuin kaikessa muussakin, koska muut eivät osaa lukea ajatuksiasi. Kesäkuu valmistaa sinua loppukesän käännekohtaa varten. Pysyt myös koko tämän kesäkuun elämän myönteisenä, niin kuin useimmiten. Lisäksi vaan rakkaus elämästä. Olet käytännöllinen ja tunnet vetoa tulisia horoskooppimerkkejä kohtaan, tulisia ihmisiä kohtaan. Vaan onnenpäivä on 21. kesäkuuta. Skorpioni. 24. lokakuuta viiva 22. marraskuuta. Olet tunteellinen ja herkkä ja teet päätöksiä usein tunne. Suhteessa varo, ettet ylikuormita toista vaatimalla enemmän kuin hän voi antaa sinulle. Skorpioni käy syvällisiä asioita läpi tässä kuussa. Hyväksy itsesi sellaisena kuin olet. Mutta kiinnitä huomiota myös negatiivisiin luonteen piirteisiisi, kuten mustasukkaisuuteen ja kostonimoon. Haet suuntaasi tässä kuussa. Muista, että asiat eivät ole mustavalkoisia. Skorpionin onnenpäivä koittaa pian, sillä se on 5.6. Jousimies. Jousimiehet ovat syntyneet 23. marraskuuta ja 21. joulukuuta välisenä aikana. Elät muutosten aikaa. Mieti, kehen voit luottaa. Otat suuria askelia rakkausrintamalla, mutta kaikki eivät välttämättä hyväksy tätä. Pääasia on se, että olet itse onnellinen ja nautin nyt tästä sun onnesta. Mutta muista kuitenkin, että älä anna kenenkään kävellä itsesi ylitse. Työelämässä on jonkin verran epävakaata. Luota itseesi tai menetät suunnan. Varo olemasta liian passiivinen tai etäännyt entisestään ystävistäsi. Kesäkuussa pesänrakennus vietti nostaa päätään ja lisäksi aloitat uuden harrastuksen. Jousimien onnenpäivä tässä kuussa on kesäkuun viimeinen päivä eli 30.6. Viimeisenä on kauris. Kaurit ovat syntyneet 22. joulukuuta. 16. tammikuuta välillä. Kauris, hidasta tahtia. Alkuvuosi on ollut rankka ja olet vaarassa hukata itsesi. Muista tehdä kesäkuussa itsellesi tärkeitä asioita. Vaikka olet tottunut laittamaan muiden edun omasi edellä. Nyt on hyvä hetki ladata akkuja. Varmista, että elinympäristösi arvostaa sinua. Näytä rohkeasti tunteesi. Jos avaat sydämesi ja mielesi, saatat kohdata säväyttävän henkilön loppukuussa. Ota riskejä.